tiedä yhtään, mitä se oikeesti tarkoittaa, mutta mulla tulee mieleen semmonen, että jos sä et tarvii jotain, niin sä yritetään käyttää uudelleen kaikki. Kiertotalous. No. Ekologista ja eettistä. Check one, two. Ehkä se on sitä, että laitetaan materiaalit kiertoon ja tulee uusia tarkoituksia. Kiertotalous. No siis, että periaatteessa kaikki pystytään niinku... Jos kierrätetään jotain, niin se on niinku win-win tilanne kaikki. Se on niinku... Periaatteessa... Kaikki hyötyy siitä, että se ei ole vaan yhden jonkun instituution niinku... voitto, vaan se on kaikille, sekä taloudellinen että ekologinen.